Niin, kyllä se oikeastaan lähti siitä liikkeelle, että mulla oli yksi hyvä kaveri, joka otti hyviä kuvia. Ja niitä tuli katsottua ja sitten tuli niinku semmoinen mieleen, että kai niitä itsekin pystyisi ottamaan. Kuka tahansa saa elämänsä aikana ehkä yhden loistavan valokuvan. Miten saadaan loistava valokuva kymmeniä kertoja elämässä? Kysyimme asiasta luontokuvaaja Jaakko Ruolalta. Mä kuvaan yleensä paljon erilaisia kohteita. Otan paljon kuvia ja se prosessi, se muhii niin kuin päässä. Pikkuhiljaa alkaa syntyä se, että mitä niillä kuvilla tehdään. Mä vierastan sellaista systeemiä, että nyt mennään johonkin saareen ja päätetään ennakkoon, että nyt noi kohteet kuvataan vaan. Se kuvataan sen mukaan, mikä siellä on tunnelma ja fiilis ja valot ja muuta. Ja otetaan paljon kuvia. Ja sitten jälkeenpäin, kun se aineisto on koossa, niin sitten katsotaan, että nyt noista se syntyy se homma. Se on sellainen pitkä, mielenkiintoinen luova prosessi. Niin kun alkaa valtavasta kuvan määrästä ja sitten se niin kun hakee sen muotonsa. Vaikka ei tulisi yhtään kuvaa, niin se ei edes ole koskaan turhaa. Nyt kun multa on kysytty, kun multa tuli kirjaa, ja kun mä olin 10 vuotta kuvannut, että onko siltä ajalta kirjassa kaikki kuvat, niin se on vaan sellainen prosessi, että saattaa olla yksi reissu, että sä et kuvaa yhtään, mutta koko ajan kuitenkin perehdyt siihen tilanteeseen. Ja joskus sä saatat kuvata 1000 kuvaa, mutta niistä ei ole yhtään. Et sellainen, mieluummin voi olla sellainen reissu tyhjä, jolla otetaan paljon kuvia, mutta ei saada mitään aikaiseksi. No mulla, kun mä teen näitä projekteja, niin mä kuvaan laajasti ja mä kuvaan ja suunnittelen alustasti niin, että siitä voidaan tehdä ihan mitä vaan. Voidaan tehdä korttia, voidaan tehdä kalenteria, voidaan tehdä kirjaa, näyttelyä, kuvaohjelmaa ja muuta. Ja joo, yleensä kun mä kuvia valkkaan kirjaan tai näyttelyyn, niin mulla on mielessä 2 asiaa, varsinkin tässä Saaristomeri-aiheessa. Toinen on se, että niissä on jotakin informaatiota. Kerrotaan Saaristomeristä, sen historiasta tai sen tilasta. Merihän on tänä päivänä aika haasteellisessa tilassa, niin kuin tästä kuvasta voidaan päätellä. Ja sitten on toinen, mitä mä haluan välittää, on ne voimakkaat tunneelämykset, mitkä tulee taas myrskykuvissa tai jossain valoissa, iltavaloissa tai aamuvaloissa. Ja koko homman ajatuksena on se, että välitetään tietoa Saaristomerestä ja sen tilasta ja pyritään vaikuttaa ihmisten tunteisiin sillä tavalla, että he lähtee toimimaan Saaristomeren puolesta. Luontokuvaajalle paras vuoden aika kuvata on talvi. Erityisen lämpimät muistot ovat Jaakolle tulleet lumimyrskystä Uuttöön saarella. Parhaat hetket kuvata myrsky on sen jälkeen, kun myrsky on ohi, koska aallot on jäljellä, mutta tuuli ei. Ja varsinkin se, että jos nyt tuulee etelästä isot aallot ja sitten tuuli kääntyy pohjoiseen. Ja kun aalto ja tuuli kohtaa, niin ne nostaa sen mukaan vaikka vaaran. Jos sanotaan, että jos aloittelee kuvaaja, niin perusasiat olisi hyvä oppia tai opetella. Sommittelu, valon käyttö. Liiat ainekset pois kuvasta. Ja sitten hyvin yksinkertainen neuvo, millä normaalisti otetaan kuva niin kuin suorana seisten. Niin kun sä menet polvilleen, niin kuvat on ihan erilaisia. Ehkä vaikein kuva on sen tunnelman välittäminen. Sitä ei oikeastaan opi koskaan, se vaan. Joissain kuvissa se onnistuu. Se niin kuin huomaa hyvin selkeästi siitä, että jos sulla on kuvia, joita ihmiset katsoo, niin joidenkin kuvien kohdalla ihminen pysähtyy. Niin sitten tapahtuu siellä korvien välissä jotakin. Sitten on kuvaaja onnistunut, kun se saa siellä katsojan korvien välissä jotain liikettä aikaiseksi. Siksi onkin niin hauskaa.